nopealla matematiikalla, niin mitä siinä on? Jos on 620, niin vajaa joku 56 ruutua. Näin se on homma eikä mikään. Sitten mennään. Näin ja tervetuloa videon pariin. Tällä videolla nähdään pieni demokentän kylvö yöllä. Näin menee pussia pussin perään ja viivalla laukastaa. Näin, että Jonttilassa voi joutua aina yötöihin, mutta sieltä joutui demokentän kylvään, niin se oli uutta yöllä. Kyllä tästäkin hulluina kirjoihin pääsee.